näyttää virtaa tänään. Virolainen lähettää kiekon vain Arjahosta kohti. Ja Ahonen näkee viisaammaksi tehdä tässä kohtaa pelikatkon. Erittäin hyvä jääkiekko on vaan nähty Jypin puolelta tällä kertaa. Ja lähteekö Arjahonen huittamisesta jäähylle? Kyllä, jälkitilanteessa käy lyömässä Jypin hyökkääjä Jenek Sedlakia. Ja näin todella typerä rangaistus maalivahti Ari Ahoselle. Toni Siivonen lähtee purnaamaan tuomista, mutta ei ota mitään. Kauan aikaa sitten oli jo aloitus. Anteeksi, pilliin puhallettu, että tulee pelikatko, mutta vielä Ahonen sillä hermostui. Sedlak on kyllä tämän tyyppinen pelaaja, että hän pystyy härnäämään kyllä vastustajia ja aika paljon ja pystyy hankkimaan vastustajille jäyhyjä, kuten nähtiin, mutta niitähän kyllä sitten itsekin tietysti osaa ottaa. Kuka lähtee jäähyä sitten kärsimään? Veli-Pekka Kautanen hyppää jo jäälle, lähtee sinne puhuttelemaan Ahosta. Ja saa nähdä, kumpikaan on nyt lähettää Jyppi sitten viisikkoonsa kentälle. IFK:lta nyt ei kukaan lähde jäähyaitiota kohtikaan. Siellä Ismo Lehkonen, Timo Blomqvist, Jari Kaarela kolmikko varmasti ihmettelee tätä rangaistusta. Ja kauan siellä saa nyt Sihmonen päätuomareille purnata, mutta eihän se mitään auta. Luukku on edelleen auki ja nyt lähtee Ahonen. Ahonen lähtee tuomarin perään. Kyllä! Nyt käy Ahosen arska kuumana. Ja ulos! Heitetäänkö Ahonen ulos koko pelistä? Kyllä! Ari Ahonen suihkukomennus! Varsin mielenkiintoinen tuomio! 5 minuuttia huitomisesta! Kotiyleisö taputtaa! Yrittää kuumentaa Ahosta lisää! Sieltä lähdetään! Ei muuta kuin suihkun puolelle! Sauber ja Geeliin! Siellä vielä mailallahan kataa pikkusen aikaa! Ei muuta kuin vähän saippua kainaloon ja peliä katsomaan sitten vaikka täältä urkuparvelta!